mukavia aarteita, tosi vanhoja. Tämä on 1893 alun perin ja tämä on alun perin 1932. No niin, hei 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 kaikille. Siis nyt ihan täytyy sanoa, että mulla on oikeasti tällaiset ihan uudet olemassa, josta mä enimmäkseen olen halunnut vaan lueskella näitä. Siis mielenkiinnosta, että nämä on niin hauskoja. Tämä ensimmäinen kansan keittokirja on mäpäs luen täältä tekstiä. Kirjoittanut Anna Friberi, Helsingin koulukyökin johtaja. Ja tämä on nyt järjestyksessään toinen painos, mikä mulla on kädessä. Se on painettu siellä Porvoon Verne Söderströmin kirjapainossa. Tässä on mielenkiintoinen tämä alkulause. Mä haluan tämän lukea, koska tämä on niin hauskaa. Ruuan valmistaminen ja muut kotoiset talousaskareet ovat kieltämättä naisen tehtäviä. Kuta paremmin perheen emäntä näitä toimia ymmärtää ja niitä kykenee täyttämään, sitä varmempi on perheen toimeentulo ja vaurastuminen. Eli nyt tullaan ihan ytimeen, eli se perheen niin kuin toimeentulo ja vaurastuminen ei nähtävästi ollut ollenkaan kiinni siitä, oliko se niin sanottu perheen päämieshenkilö siellä kuinkakin hyvässä ansiossa tai ei, koska emännille se annettiin se vastuu tässä. Mutta tässäkään ei kukaan ole seppä syntyessään, vaan tarvitsee jokainen siihenkin toimeen opetusta ja harjoitusta. Sen tähden on maahamme viime aikoina perustettu talous- ja emäntäkouluja aikuisille sekä koulukyökkejä isommille tytöille. Maan ensimmäinen koulukyökki, joka on yhdistetty Helsingin tyttökansakoulujen jatkoluokkaan, alkoi vaikutuksensa lokakuun ensimmäisenä päivänä 1890. Eli ihan siellä tsaariajassahan tämä on kaikki sitten niin kuin ollut. Eli ei olla vielä niin kuin edes tässä itsenäisessä Suomessakaan silloin. Tässä koulussa on vuosittain ollut 50-60 oppilasta jaettuina äidinkielensä mukaan kahteen osastoon, suomalaiseen ja ruotsalaiseen. Nämä oppilaat ovat kukin yhtenä päivänä viikossa saaneet koulukyökissä opetusta etupäässä yksinkertaisen ruuan valmistamisessa sekä myöskin muissa taloustoimissa, niin kuin leipomisessa, astiain ja vaatteiden pesemisessä, huoneiden siivoamisessa ja niin edelleen. Kaikkia näitä toimia tehdessä on suurimmalla huolella koitettu neuvoa ja totuttaa oppilaita ennen kaikkea puhtauteen ja järjestykseen. Sitä paitsi ovat oppilaat myöskin saaneet harjoitusta ruokatavarain valitsemisessa ja ostamisessa. Muistinsa tukeeksi ovat oppilaat saaneet tehdä pieniä kirjallisia muistiinpanoja. Tässä kirjassa löytyvät neuvot ovatkin perustuen jokapäiväiseen kokemukseen vähitellen muodostuneet näiden muistiinpanojen yhteydessä. Jos eivät tässä kirjassa esitetyt ruokalajit aineyhdistykseen ja monipuolisuuteen nähden aina voikkaan täyttää kaikkia terveysopin vaatimuksia, on kokemus kuitenkin osoittanut, että yksinkertaisin ja helppohintaisinkin keittoruoka on edullisempaa terveydelle kuin varsinkin työväessä tavaksi tullut kuiva ruoka kahvin kerralla. Usean asiata harrastavan henkilön kehoituksesta rohkenin vihdoinkin ryhtyä näitä muistiinpanoja ja yksinkertaisia neuvoja kokoilemaan ja järjestämään painattamista varten.
Jos tämä pieni kirjaseni edes jossakin määrin vaikuttaisi, että parempi järjestys kodeissa yleensä tulisi vallitsemaan ja keittoruuan valmistaminen ja nauttiminen tulisi yleisemmäksi kansamme keskuudessa, niin olisi se tarkoituksensa täyttänyt. Helsingissä toukokuulla 1893 Anna Friberi. Tämä on kaukaiset terveiset. Niin, tämä on erittäin mielenkiintoinen niin kuin kaikki. Mitä sitä tulee 129 vuotta? Joo. Sitten täällä on myöskin tämmönen pikkunen tämmönen niin kuin miksiköhän sitä sanoisi? Vähän niin kuin, esipuhe vai? Ei se ole esipuhe, vaan joku tämmöinen pikkunen niin kuin ehkä semmoinen neuvo. Neuvo. Myöhään valvomista ja yötyötä on terveydelle vahingollisena ja päivän töitä sekä kodin järjestystä haittaavana niin paljon kuin mahdollista vältettävä, sillä yö on meille levoksi luotu, päivä työtä tehdä suotu. Tämä on aivan ihana. Tässä on niin hauskasti aina nämä. Mä teen tästä pikkukirjasesta meille jälkiruuan, joka on sitten nimeltänsä Väskynäkräämiä. Ja tästä keittotaitokirjasta, joka on silloin 1932 ensimmäinen painos tehty. Tämä on jo painos numero 14, eli tämä minun kirjani. Eli nämä kirjat ei tosin ole niin vanhoja kuin nämä ideat, eli niin, pienempi kirja on 1900 ja tämä on mitä oli 1940. Tämä 14 painos on tehty 1946 siellä Werner Söderströmin osakeyhtiön laakapainossa. Ja tämän on keittotaito koteja ja kouluja varten niin tehnyt Helmi Koskimies, Tampereen talouskoulun entinen johtajatar sekä Eva Somersalo, Tampereen kaupungin tyttöjen ammattikoulun entinen johtajatar. Ja täällä on myöskin niin ihania nämä ohjeet ja kaikki. Täällä on jopa siis, tämä on kuvitettu kirja, tuota ei ole kuvitettu, mutta täällä on jopa kuvia. Ja tämä on aivan mielettömän mukava. Ja tästä minä nyt sitten teen meille pääruuan tästä kirjasta. Tästä tehdään sianliha, kääryleet ja hedelmät, niminen pääruoka. Ja sitten mä sen sianliha, kääryleiden lisukkeeksi teen tuossa, mulla on semmoista perunaa, minkä mä meinaan sitten tehdä, mutta teemme nämä kaksi ruokaa näistä. Ja mä nyt luen teille tämän ohjeen ensin tästä sianlihakäyrylästä. Minun onneni on se, että me olemme nykypäivässä, niin minun ei tarvi tätä aivan tehdä niin kuin alusta lähtein. Koska tässähän aloitetaan tämä näin, että liha pestään ja leikataan poikittain ohuiksi viipaleiksi. Ja se on jo tehty. No, minulla on näitä valmiiksi jo Snellmanin tuolla teurastamo firmassa siivutettuja sianlihasiivuja. Se on tehty. Sitten lukee, että viipaleita nuijitaan vähän ja niiden pinnalle ripotellaan suolaa ja pippuria. Sitten siihen tulee omena, niin omenat kuoritaan, leikataan lohkoiksi. Luumut kiehautetaan nopeasti, leikataan puolikkaiksi ja kivet poistetaan niistä. Ja mulla on näitä kuivatettuja luumia, missä ei ole kiviä, niin ne menee siitä suoraan. Jokaiselle lihaviipaleelle pannaan omenan viipale ja luumun puolikas. Liha kääritään käärylle ja sidotaan. Kääryleet ruskeutetaan voissa. Vettä tai lihalientä lisätään vähän pannuun. Ja kääryleiden annetaan hiljalleen paistua tiiviin kannen alla kypsiksi. Ja kun ne on kypsiä, niin sitten ne otetaan sieltä pannulta pois. Ja sitten kastikkeeseen siivilöidään pannussa oleva neste. Ja tämä suurustetaan kermaan sekoitetulla vehnäjauholla. Kääryleistä poistetaan langat, ne asetetaan vadille tai kulhoon ja hyväksi maustettu kastike kaadetaan niiden päälle. Minä en käydä nyt niiden sitomiseen lankaa, vaan pistän cocktailtikulla, yritän ainakin laittaa ne kääryleet kiinni. Ennen vanhaan niitä
Ennen ei ollut semmoisia hammastikkujuttuja, niin sitten käytettiin ollut sitä. Jotain pellavaa tai niin, jotain lankaa se oli. Mä luen myöskin sitten tämän Väskynä Kräämin ohjeen tässä teille. 2 litraa, tämä on siis iso annos tätä Väskynä Kräämiä, että mä en ihan näin iso tästä varmaan tee, kun tässä lukee, että 2 litraa vettä pannaan kastrulliin ja se asetetaan tulelle. Kun vesi kiehuu, pannaan siihen 0,5 kiloa perattuja ja hyvästi virutettuja väskynöitä sekä palanen kaneelia. Niiden annetaan sitten hiljaa kannen alla kiehua, kunnes väskynät pehmiävät. Sen jälkeen liotetaan 2 ruokalusikallista perunajauhoja vähässä määrässä kylmää vettä. Kaadetaan kastrulliin väskynöiden lisäksi ja sekoitetaan. Sitten saa kräämi ainoastaan kiehahtaa, jonka perästä se heti otetaan tulelta ja kaadetaan jäähtymään. Jotta ei muodostuisi kuorta kräämin pinnalle sen jäähtyessä, hämmennetään sitä silloin tällöin. Kun kräämi on jäähtynyt, pannaan se vateihin. Päälle kaadetaan kermavaahtoa. Syödään jälkiruokana joko sokuri, kakon ja leivosten kanssa tai ilman. Mm. Kaikille tiedoksi, että kastrulli on vielä varmaankin kattila. No juu, se on kastrulli on kattila ja tämä väskynähän tietysti on näitä luumuja. Niin. Eli väskynä. Väskynä kyllä tiedetään. Niin. Teillä oli siitä väskynästä lapsena miellyttäviä muistoja varmaankin. Aina tuli palkinnaksi väskynöitä. Niin, mutta kun ne on hyviä, että ei niissä väskynöissä ole mitään vikaa. Mutta me voidaan nyt siis aloittaa tästä näiden kylkiviipaleiden hienoisesta nuijimisesta. Eli kun mä saan tämän, eipä se nyt sitten auennutkaan siitä. On hauska joskus oikeasti näitä tällaisia tosi niin kuin aikojen saatossa tehtyjä ohjeita niin kuin katsella ja lueskella ja joskus ihan kokeillakin. Siis pyöräähän ei tarvitse keksiä uudelleen. No ei, se on kerran keksitty ja hyvä niin, että tota niin, mutta siihen aikaan mä monesti mietin, kun mä luen näitä ohjeita, kuinka paljon ne emännät ja ihmiset on joutunut niin kuin siihen aikaan tekemään sen eteen, että ne saa sen ruuan tehtyä, eli siellä on useasti, niin kuin tässäkin oli, että lihaa pestää ja sitten useasti voi piti pestää, sanotaan, että voi pestää ja kaikkea tehdään, siis, että ne ei ole niin kuin valmiita olevia tavaroita, mitkä vaan kaapin jääkaapista otetaan, no siihen aikaan sitä jääkaappiakaan ei ollut, niin tota, ne on tehnyt sen ruuan päivällisen eteen huomattavan määrän enemmän töitä kuin mitä... Niin ne... nyt täytyy kyllä nyt muistaa, että tuota 1893 ei ollut sähköä. Ei. Ja hyvin harvassa talossa oli edes 1932 se sähkö. Niinpä. Niin mietipä sitä, että nämä kaikki tarvikkeet on ollut joko tuoreita, siis, niin. Tai sitten kuivattuja, suolattuja, tai sitten jos ne on ollut viileissä, ne on ollut maakellarissa, tai sahanpurujen niin, ja sitten seassa tai lähteessä niin. yleensä jossain kannussa. Että kyllä se on ollut iso homma sitten, kun olet hakenut tai koittanut niin kuin saada niitä pysymään syömäkelpoisina. No siis se on ollut melkoinen työ. Siis ihan oikeasti, mä sanon, että siihen aikaan ihmiset on... Mä kyllä kunnioitan niitä ihmisiä, jotka on kaiken sen tehneet, mitä ne on tehneet siinä aikana. Eikö sinunkin tai syntymäkotiin tullut sähkö vasta 1949? No joo, eiköhän se tullut vasta siihen uuteen taloon. Mikä... Ai uuteen taloon, niin, joo. Siihen se on vähän myöhemmin niin, sitten tullut. Siihen se vasta tuli. Joo. Että... Joo. Että ei se ole kauhean yleistä ollut silloin. Ei ole. Se puhutaan sellaisista ohjeista, että... Niin, että pitää aina muistaa, että sen takia... Jos näissä... nyt talvella tulee sähkökatko, niin... nyt on sellaisia... Tämä voi tulla arvoon arvaamattomaan nämä ohjeet, jos niin. Minä joudun niiden kanssa kauheasti... Niin, ja sitten jos sä teet vaikka puuhellalla ja leiviunissa... No mä teen puuhellalla ja leiviunissa muutenkin. Niin, niin. Nämä on just niitä ruokia. Että kyllä niin kuin... Mitä?
missäs mä nyt olin täältä ottamassa. Mä olin ottamassa siis itse asiassa sitä. Ei, nyt ei ole Helenan omia ohjeita, mutta mitäpä sillä. Ei, nyt ei ole tämmöiset perinneohjeet oikein. Ihan rehellisesti sanotaan, kenen ohjeet ne on. Joo, nämä on ihan ihanat perinneohjeet ja minä olen hirveän ylpeä, että minulla on tuollaiset aivan upeat niin kuin ohjekirjat, mitä mä voin aina silloin tällöin ihan omaksi ilokseni vaan pelkästään lueskella ja nauttia siitä. No mä nautin siitä kielenkäytöstäkin, mitä kaikkea siinä niin kuin on, mutta kyllä myöskin siitä, kun mä mietin oikeasti, että mikä määrä työtä ja kaikkea on, niin kuin, no siinähän tietenkin ne eläimet ensin teurastettiin. Nehän teurastettiin suurimmaksi osaksi kaikki kotona. Niin, että lähdetään ihan siitä ja sitten siitä, että kasvit kasvatettiin itse. No totta kai ei ollut mitään, niin kuin, mistä lähtet ostamaan niin kuin porkkanapussia tai sipulinippua. Ne oli kasvatettava ensin siellä, että niitä sitten oli. Eihän siihen niin kuin mitään niin kuin muuta konstia niin kuin ollut. Mä yritän kaivaa. Paljon mahdollista, että tämmöisissä niin kuin kouluissakin, mitä siihen aikaan oli, että niilläkin oli ihan oma se maatila siinä vieressä. No, ainakin meidän kansakoulussa oli oikeasti, niin kuin, siis siinä koulun takana oli semmoinen pikkuinen puutarha, missä kasvoi niin kuin omenoita ja siellä oli marjapensaita. Olihan ne varmaan enimmäkseen opettajan käyttöön, mutta siis siinä oli myöskin semmoinen kasvimaa ja tällaista kaikkea, että niin, en tiedä sitten, että siihen aikaan, kun on niin kuin joka kodissa pitänyt olla se jonkinlainen kasvimaa. Mä yritän nyt pikkasen näitä siis nuijia, että ne olisi vähän niin kuin, mutta mä yritän pitää tätä paperia tässä, ettei ne ihan niin kuin halkeisi kaikki. Niin. Kyllä niistä vähän, niin kuin, vähän matalammaksi tulee. Ja mä ajattelin, että mä vielä toiselta puolelta tajan yrittää kääntää. Ennen vanhaa niin sianliha oli siis, tarkoitti kyllä aika usein läskiä. Ja läski on siis se rasva tuossa lihassa ja sitä oli ennen vanhaa sijassa paljon enemmän. Eli nykyään on jalostettu nuo sijat sellaisiksi, niin, että sitä rasvaa siinä ei juurikaan enää ole. Nyt mä teen silleen, että mä ensin tässä välissä kuorin nyt yhden omenan ja mä kokeilen nyt, mitenkä minulla ensimmäinen käärylle siis onnistuisi, koska sinne käärylleeseen siis laitetaan viipale tätä omenaa. Ensin tähän nyt pannaan suola ja pippuri. Niin. Ja tota, oliko sulla väskynää? Eikö siis sitä, mikä tuohon tulee? Joo, siis siihen tulee omenaviipale ja siihen tulee sitten luumua puolikas. Niin, no niitähän sulla on, kun mulla on tuossa nyt. Niin, täytyy vaan. Mielenkiintoisia ohjeita. Niin. Nyt on sitten niinku. Siis Ella jouduttiin sytyttämään uusiksi. Pikkasen niinku pistän päällekkäin. Mä panin siihen nyt tuota siis suolaa tohon. Ja mustapippuria. Ja mustapippuria, niin. Olikohan se ennen vanhaa muuten kokonaisena vai? No kaikki mausteet oli kokonaisena, että niitä sitten hienonnettiin siellä kotona. No, morttelissa vai? No varmaan morttelissa, kun eipä sitten oikein muuta ollut. Tai jollain semmoisella, että minkä monen se nyt sitten kelläkin oli. Onpa jännää tehdä vanhalla ohjeella. Joo. Se on itse asiassa tosi minullekin semmoinen mielenkiintoinen
Niin, vanhasta voi löytää uutta. Joo, tästä kyllä voi löytää. Sehän saattaa pysyä ihan noin. No se saattaa kyllä pysyä ihan näinkin, kun mä panen sen. Joo, mä luulen, että se pysyykin noin. Otan seuraavat sitten tuolta. Kun se ruskistaa, niin se sitten joo, niin jää se, muotoonsa. Niin se jää kyllä. No niin. Tämä on tosiaan silleen, niin kuin, sillä lailla hauska tehdä tämmöisiä, niin kuin, että siihenkin aikaan ollaan tehty tällaisia, vaikka on ihan kotioloja, ettei mitään ravintola ja juhlaruokia, vaan ihan kotosiakin ruokia, niin on niihin nähty vaivaa. Niin. Käännetäänpäs toisinpäin tämä. Tämmöistä en ole kyllä ikinä edes kuullutkaan, eikä tätä tällaista ollut kyllä varmaan teillä. Ei, meillä ei ole tehty tämmöistä ruokaa varmaankaan. Mutta sanotko sä, että tämä oli joku tamperelainen? No, koulu oli Tampereella, mutta siellä seudulla on saattanut olla sitten myöhemmin tämmöistä. Kertokaa joku, jos tämä on teidän perinneruokanne. Tai joku vielä muistaa tämmöistä tehdyn. No, lihakäyryleitähän tehdään kyllä yleensä siis, minäkin olen tehnyt siis naudanlihasta. Siis naudanlihakäyryleitä kyllä. Mutta että en ole tehnyt sianlihakäyryleitä, enkä ole laittanut sinne tämmöisiä hedelmiä niin kuin väliin. Niin. Että tämä sianlihasta tehty käyryle on mulle niin kuin uusi juttu kyllä. Tämähän on sikäli niin kuin, että kun meidän katsojatkin tietysti aina tekee tämän mummon ohjeita, niin ei mummokaan ole se huonompi tai parempi. Mummokin tekee muuten ohjeita. No, tämä, ainakaan tämä on tiedon välitystä. Joo, tämähän on sellaista hommaa. Ja se on ihan okei. Kyllä. Kyllä nimenomaan oikeasti. Mä pääsen tässä siis tosi vähällä, kun mun ei tarvitse pestä lihaa eikä leikata lihaa. Niin. Mumma nyt vähän oikasi, mutta joo, en ihan ole nyt ollut. Sä et sitten ostanut sitä kokonaista sikaa. Ei, ja nyt en lähtenyt ollut siitä sitten leikkaille. Joo, ei, nyt ei menty sillä no ollenkaan. Oot sä toki varmaan lihaa leikannut? No olen leikannut, kyllä sitäkin olen leikannut. Olen leikannut ihan jopa työssäkin. Niin, mä muistan, että eikö se ollut lihapuolella töissä? Olin mä sielläkin töissä. Niin. Vaikka olinkin pääasiallisesti sitten kassan puolella. Niin. Mutta olen mä sielläkin ollut. Niin, sitä mä muistelinkin, että sä oot kyllä ihan ollut siellä. Ja olen sitten lihatiskillä. Ihan, niin, ja olen sitten ihan, kun on kotiakin hommattu näitä, niin, niin. Näitä isompia lihoja, niin poroa ainakin on ollut ihan. Joo, ja kaikkea semmoista, mitä on ollut. Se nyt ei ollut ennen edes mitenkään erikoista. Kaikkihan sitä osasi lihaa. Ei se ollut siitä mitenkään erikoista. Että se oli vähän niin kuin se oli, niin se oli vähän niin kuin perusjuttu. Se, että niin, just, että se oli vähän niin kuin se, että ei ajateltukaan siinä sen kummempaa. Se oli vaan niin kuin ihan ok, että kaikki tekee sitä. Niin. Au! Nyt tuli omalle sormelle. Ei kannata sitä lihaa nuijia sinne sekaan. Niin joo, se voi olla, että tai sitten sinä syöt sen. Joo.
Mikähän siinä nuijimisessa nyt on taikana? No se menee vähän niin kuin ohkaisemmaksi, tuo lihas on helpompi. Paistuu nopeammin ja käärittäessä on helpompaa. Ja... Niin, kaikille tiedoksi, tuo on sitten se kuuluisa lihanuija. No tämä on lihanuija, kyllä. Voi sillä päätöksiäkin nuijia, mutta... Siis omena ja luumuha on perinteisiä sianlihan makupareja niin sanotusti. Ne on niinku kavereita. Kyllä, nehän on kavereita. Possun kavereita. Kyllä. Niin, tämä on sinänsä kyllä ihan perus. Tämä on sinänsä ihan ok justiin näin. Et kun ne on niinku oikeasti vähän niinku kaveria. Saako siitä vielä kaksi, että kaikilla sitten se kaksi? No, no mulla on tuossa toinen vielä noita, niin tästä saa kyllä. Mä pistän nyt ensinnä tästä. Joo. Mä teen tästä nyt tota. Joo. Nämä nyt ensiksi. Mielestäni tämä ei olisi tarvinnut tätä tikkua, mutta tämä kuvaajan mielestä kyllä. Hän nyt oli sitä mieltä. Voitko niin... kokeilla, että otat pari ilman ja pari tikulla, niin katsotaan. Miten sanotaan, ei vanhassa vara parempi kuin ei tässä nyt, miten se nyt oli? En tiedä, mitä. Mitä mun piti sanoa, se sanalasku oli vähän silleen, että se liittyy tämmöiseen, että en muista. Joo, se nyt. Se meni ohi. Se nyt meni. Se meni jo. Parempi katsoa kuin katua, eikö se ollut näin? No sekin on joo. Se on vähän sinne päin, mitä mä yritin sanoa. No. Eihän ne nyt tietenkään tässä mitään haittaa. Kyllähän ne siitä pois saa nuo tikut. Saa ne. Siinä vaan se, että joku pannulla niitä siirtelee, niin se voi olla tuota... Niin. No, tämä oli nyt semmoinen, että tämä ei, ollut niinku, tämä ei ollutkaan niinku kiinni niin, toisissaan. Niin, mä pelkäsin. Tämä oli vähän niinku liian irti. Pannaan se nyt noin. Ei nyt narua, mutta että ommellaan tuollain. Tikutetaan. Tikutetaan, niin. No, sitten mä otan ton voin. Ja mä nyt panen tämän määrän voita sinne kaiken. Mitäs siinä on? On tässä varmaan ehkä 40 grammaa tai suunnin piirtein. 30 grammaa ainakin. No. Mutta voi olla 40. Voi jo sikäli nyt ihan oikea, koska ennen vanhaa ei ollut margariinia. Eikä öljyjäkään juurikaan, että se oli ihan voi homma. Annetaan sen siellä nyt sulaa ensin. Oli täällä kastrullissa nyt niitä luumuja. Ja sinne mä laitan nyt sitten kanelitangon, niin kuin tuossa ohjeessa oli. Ja sitten mä laitan tämän sitten tänne hellolle. Se kestää nyt aikansa ennen kuin se siellä alkaa edes kiehumaankaan sitten. Nyt mä otan noi kääryleet.
siellä niitä nyt sitten ruskeutetaan. Näillä on niin mukavat sanat näillä. Ruskeutus. Näiden kanssa sitten perunoita vai mitä? Joo, mulla on itse asiassa myöskin eilen keitettyä punajuurta, minkä mä valmiiksi keitin, että ne kuoritaan ja siitä teen sitten lohkoja. Sitten mulla on valmiiksi keitettyä perunaa, mitkä mä sitten käytän täällä hellan päällä niin, että meinaa tehdä täällä hellan päällä valkosipuliperunoita niistä. Ahaa. Eli voisin senkin kohta laittaa tulemaan, koska ne laitetaan tulemaan tuohon paistinpannulle, että ne rupeaa siellä niin kuin kerman kanssa ja valkosipuli alkaa niin kuin toimimaan ja sitten ne niin kuin kypsyy se valkosipulikerma siellä. No niin. Mutta annetaan noille nyt ensin vähän tuossa, mutta mä rupean vaikka niitä sitten värkkäämään niitä perunajukkeja ja otan sen valkosipulin, että mä saan valkosipulihan ei itse asiassa kauhean vanha juttu ole Suomessa vissiinkään. Mutta se sopii mun mielestä nyt noiden kääryleiden kaveriksi. Se sopii aivan oivallisen hyvin, kyllä. Koska tota nyt mä luulen, että tuohon niin aikaan on ollut keitetyt perunat vaan. No on varmaan ollut luultavasti keitettyjä perunoita, joo, mutta ei se mitään haittaa, jos me tehdään tämmöistä. Ei se haittaa. Mutta otetaan siihen. Mutta että jos haluaa tehdä sen ihan niin kuin ennen, niin tekee me keitetyt perunat siihen. Täytyyhän mummo nyt vähän tuunata tätä jaksoa. Ainahan sitä nyt vähän tehdään tämmöistä tuuninkia. Niin, että se on vähän edes mummon tapaan. Niin. Eli sä oot keittänyt ne perunat ja oon keittänyt perunat eilen. Joo, ja sitten vaan viipaloit. Joo, koska näinhän se tulee sitten sievästi siinä hellan päällä. No niin. Ne kun on pyöreitä, niin ne on joskus liukkaita. Se lastenlaulu on hauska, missä sanotaan, että peruna on pyöreä, peruna on soikea, peruna on ruoka ihan oikea. Hei hei peruna! Mun täytyykin katsoa, oliko se tuossa kummassa kirjassa nyt on. Mäpäs kahton kohta. Mulla oli siitä perunastakin joku kiva juttu, kun mä lueskelin sitä, mitä nyt on. Otta ja huuhaa toi peruna, mikä putosi. Joo. Mä käännän kääreitä. Täällä on toinen puoli ruskeutettu. Niin, ruskeutettu puolet on siinä. Ja tää.
Toiset on vähän enemmän ruskeutettuja kuin toiset, mutta pannaanpas niin päin, että pannaan näitä nyt vähän eri järjestykseen. Niin, se toisessa paikassa on lämpimämpää. Ja... No niin. Nyt saa siellä ruskeutua edelleen. Valkosipulia. Muuteeko se murskaa vai muuta vaan? Mä teen murskaa tästä nyt vähän tuohon, anna tuohon väliin, kun nythän on hyvä aika syödä kyllä, jos muuten ei tykkäisi valkosipulista, niin nyt kannattaisi melkein sitä sitten käyttää tuo valkosipulia, kun syksyhän on semmoista aikaa, että on flunssa kautta ja kaikkea, niin näissä on semmoisia. Näissä valkosipuleissa ja sipuleissa yleensäkin, niin kuin, ainakin mä olen kuullut, että niissä olisi semmoista terveydelle niin kuin, hyvää no ainakin, ainetta. Kun minä syön aika paljon valkosipulia, niin hyvin vähän olen ollut koskaan missään nuhassa tai flunssassa. En siis juuri ollenkaan. Että se on kyllä niin kuin oikeasti tosi, tosi terveellistä käyttää sitä valkosipuliakin, vaikka eihän sitä kaikki toki tykkää. Ei. Eikä voi, ei voikaan käyttää, mutta, ne, jotka jos voi ja tykkää, niin mä oletan, että sillä on joku merkitys, ainakin itsellä, kun en ollut kipeä juuri milloinkaan. Myös muistan työajalta erää työkaveri, joka käytti valkosipulia paljon ja eihän hänkään ollut ikinä ollut mitenkään kipeä. Joo, se on totta, että kyllä siinä on oikeasti. Siinä on sellaisia hyviä juttuja. Nyt mä tajan ottaa tuolta. No ei. Miten tää kuuluu lusikkaan? Niin sähän aiemmin ollut keitinvedessä suolaa. Mutta... Ei, mulla ei ollut siis aiemmassa keitinvedessä. Ei ollut suolaa, siis ihan tarkoituksellisesti ei ollut. Aa. Eli sä oot suunnitellut? Mä suunnittelin tämän kyllä. No siinä tapauksessa. Ja siksi siinä ei ollut suolaa, kun minä ajattelin, että sitten en suolaa niitä ylenmääräisesti. Okei. Joo. Mutta itsellä kun joskus on keittänyt perunoita ja sitten keitetyt perunat niin kuin paistaa, niin kyllä se mun mielestä vielä vaatii vähän suolaa. Vaikka saisi olla siinä keitinvedessä aiemmin. No kyllä siinä, joo, kyllä siinä vähän saisi olla silloinkin. Ja nyt en pannut yhtään siihen keitinvettä. Yritän näitä tuolta. Jokas. Tämä ohje ei nyt ole kirjasta. Ei ole mistään kirjasta. Tämä on vaan Helenan päästä. Tämä on nyt tästä päästä. Niin. Joo, on se aika jännä. Tuntuu, vieläkin tuntuu, että oltiin kesässä, mutta nythän on jo, siis aivan kohta pian tulee talvi. Ollaan jo pitkällä lokakuuta. Joo. On se vaan jännä. Siihen kun sä kerman sitten vielä. Joo, siihen tulee nyt kerma. Mitenkäs pippuri? Mä en nyt pistä siihen pippuria. Okei. Mä pistän tähän nyt ihan tämmöstä oikeeta vispikermaa. No niin. Mä kaverit sinne on.
Katsoppa, ne on ruskeutunut. Joo, ne on ruskeutuneet. Nyt tehdään silleen, että mä otan ne sitten pois täältä. Ja niin teen tähän liemeen sitten sen kastikkeen. Ja sitten ne pääsee sinne kastikkeeseen, taikka sinne lihaliemi juttuun ensin niin kuin kypsymään niin sanotusti. Mut mä nappaan ne nyt tosta ensin pois, että mä saan ne tikut. Ja siirretään vielä tänne päin. Täytyy keksiä tuohon nyt sit kohta semmonen. Elikkä näistä nyt otetaan tikut pois. Jälleen tikusta asia. Mm. Mun mielestä se on vähän syrjintää, kun tapusta ei ole koskaan mitään. Tikuja takuna, no niinpä. Justi. Ilmeisesti se toimi tuo tikkujuttu, ainakaan ne ei nyt kauheasti irtaannut toisiaan. Kaksi viimeistä tikkua ovatkin tiukassa. Mm. Minä olen päättänyt teidät sieltä ottaa irti. No lähti. Noniin. Sitten mun täytyy tehdä se lihaliimivesi siihen. Ahaa. Sitten on lisäksi jotain niin kuin aineita vai vettä? Mä laitan siis ihan ensin siihen vettä ja sitten panen kyllä siihen lihaliimikuutioon, että mä saan siihen vähän makua. Putoilee. Sitten. Sitten mä laitan nämä sinne liemeen kypsymään. Aha. Siis pannulle vielä. Tänne näin. Aha. Ja nyt siellä on se lihaliemi kuntia. Täällä on lihaliemi, joo, kyllä. Okei. Mikäs idea tuossa? No se nyt on kato se, että kun se liha ei ole ihan vielä kypsää, vaikka se on ruskeutettu,
Ja sitten ne saa nyt kypsyä ja mureutua hissunkissun täällä liemessä. Ja sitten kun on kypsiä, niin mä otan sitten sitä nämä vähäksi aikaa taas pois sieltä, että mä saan siihen liemeen tehdä sitten sen kermaisen kastikkeen, mikä siihen käskettiin tehdä. No mikäs tuo kattila tuo? Tuoko? Niin. Väskynäkräämi tulossa. Ai se on. Anna se. Mulle nyt se kattilan kansi siitä, tai se lasinen kansi. Se. Ai. Mähän näytin sulle, kun me panimme sen väskynäkräämin tulemaan. Siis kastikkeessa kun se tehtiin? Tää. Kastrullissa tehtiin se. Niin, sehän oli, tämä on kastrulli, tämä kattila. Ai. Täällä väskynät iloisesti. Näytäs nyt väskynäitä sieltä. No, ei sieltä paljon näy, kun se on mustaa. No joo. Väskynät siellä kiehuu. No. Eli luumut. Niin. Kuivatut luumut. Nyt ne saa siinä hetken aikaa kaikki ihan rauhassa. Vähän aikaa olla ennen kuin jatketaan. Jätetään heidät nyt siihen lepoon. Olkoon rauhassa nyt. Niin. No niin. Jep. Ei tässä sitten muuta kuin odotellaan. Odotellaan nyt, mitä tapahtuu seuraavaksi. Elikkä nyt mä laitan toisen tota, niin ruokalusikallisen tätä. Meillä on kaksi ruokalusikkaa nyt tällä perunajauho. Kylmää vettä pitää laittaa tänne. Sitä ei nyt tarvi olla siellä kuin sen verran, että nämä saa. Sekaisin. No niin. Sitten. Mulla on se vispilä nyt missä. Mihin mä sen vispilä laitan? Mä otin sieltä tämän kanelitango äsken pois. Ei kelmaa jo siellä. Mä näitä vähän nyt vispaan niin kuin rikki. Niitä luumuja. Joo, ei niiden kaikkien tarvitse rikki mennä. Mutta vähän sen. Ja perunajauhovesi on siinä. Suuruste. Tämähän nyt ei sitten tarvitse tässä muuta kuin sen seuraavan hetken. Ja sitten otetaan vaan kattila pois. Oliko siellä sokeria? On se pikkasen sokeria, mutta olisiko nyt ollut jonkun puolen desin verran. Joo. Siellä ne lihat ja miten nuo perunat? No perunat rupeaa olemaan aivan valmiita ja sitten kun mä katson nuo lihat tuosta, että mä rupean siivilöimään tuon kastikkeen, että mä saan siihen sen suurusteen laittaa. Joo. Mä otan nyt tämän täältä jäähtymään ensiksi. Kaadan tämän tuonne johonkin kiisseliastioon. Jätäks ne luumut sinne vai? Totta kai ne jää sinne. Suoritaks se jotenkin? Ei, kun ne jää sinne. Juurikin tarkoituksellisesti ne ovat siellä. Täytyy sanoa, että kuulkaas, ei ole kivaa, kun mä en tiedä mitä jalan syrjässä on sun tosi kipeä. Mutta ei sille voi mitään. Täytyy toivoa, että ei. Kuppi tykkää huonoa, kun se on lasikuppi, että yritetään varovasti niin kuin saa se sinne, ettei se halkee.
Tämä on väskynä kräämi vai? Tämä on väskynä kräämi. Tai sitten kun siinä on kermavaahto. Niin, mutta panemme sen nyt tuohon. Se saisi olla lähempänä ikkunaakin kyllä. Jahtimassa, mutta nythän siihen ei voi panna kermaa vielä, kun se on kuumaa. Se sulaa siihen pintaan. Aivan. Se täytyy antaa jäähtyä, mutta eihän me nyt sitä ensimmäiseksi syökään. Ei. Elikkä sekin puoli on siinä. Me nostetaan nyt vähän aikaa täältä tähän. Se oli vähän puolikkaana. Ehkä ne menee sitten puolikkaanakin. Niin. No mä otan sen tänne. No nostapa se siihen pöydälle siksi aikaa, kun mä otan ja suurustan siihen sen soosin. Elikkä mun pitää ottaa sitä vehnäjauhoa vähän sen ja sitten kerma suuri tehdä siihen. Täytyy nyt oikein lukea paljon, kun siinä oli sitä. Puolitoista ruokalusikkaa. No niin, tämä ei sitten piisa. Tässä on vaan vajaa desilitra. Elikkä pitäisikö mä ottaa nyt kokonainen? No, otetaanpas toinen astiakin. Teemme sen ohjeen mukaan, mikä siellä oli. Poltetaanpa nämä tänne. Mm-hmm. Sitten käsketään sekoittaa tämä kerma tähän. Sekaa sitten vehnäjauhon kanssa. Ja 2 desiä. Kaksi desiä oli kermaa ja 1,5 ruokalusikkaa oli tuota vehnäjauhoa. Luen tämän elikkä mun pitäisi nyt sit siivilöidä tuo kastike. Mä siivilöin sen semmoseen pieneen kattiloon. Aha. Toivottavasti emme polta sitten surmia siinä. On tehty sekin ohjeen mukaan. Jep. Sitten tämä siihen niin kuin vatkataan sitten. Tuo se vistinä jälleen kerran. Nyt pitää panna vähän puuta. Otapa sitä nyt pikkasiksi vaikka. Yritän painella tätä vehnäjauhoa, ettei se menisi ihan kaikki paakkuihin.
Ja mä ajattelin, että se on varmaan semmoinen, että se paakkuuntuu. Kyllähän se väkisin vähän paakkuuntuu, mutta mä vähän yritän estellä tällä kostilla. Niin. Jos se sulaisi siinä. Sitten sen täytyy kiehahtaa. Niin. Keittyä vähän aikaa, että vehnäjauho kypsyy. Syön tämän nyt pois. Mitäs nyt perunat maittaa? Perunat on hyvän näköisiä. Te perunat oli ihan hyvän näköisiä. Niin, alko se kun perunalta tulee. No mä pistäisin pippuria, mutta kun se ohjeessa ei ole, niin... Niin, mä tiedän, että sä ajattelet. Nyt me voi laittaa siihen pippuria. Niin, nyt ei voi. Mä arvelin, että se on se, mitä siinä vaatisi olla. Mutta nyt siinä ohjeessa ei sanota semmosesta mitään, niin minähän en nyt voi laittaa sitä siihen sitten. Mennään näillä. Kerrankin. Sitten pitää löytää se. Ei se sovi tohon. Se ei sovi siihen. Ei tohon, ei sovi joo. Se on isompi. Kyllä ne tähän sopii. Siihen kastike päälle sitten. Yes. Ei kai siinä alkaa olla kohta valmista tämä meidän. Tämän päivänä. Niin, siinä tulee nyt tämmönen vähän niin kuin pikkasen entisajan herkku. Mm. No kermavahto vielä, mutta se on, no, se on sitten, mutta ei siitä vielä siihen laittaa. Jälkiruokana vasta. No. No niin, siinä sitten on se. Ruoka-aika. Seväs. Jaha. No. Näinpäs nyt nappaa tuota ensiksi tuota perunaa. Löysit sitten puolukoitakin ja... No niin. Sitten on nää punaikoit siinä, lisukkeen. Maistapas. Joo, mä nyt otan nämä kaikki härpäkkeet tähän samalla. Missä puolukoiden lusikka on tuossa? Ihan jäisiä, mutta ne sulaa tuohon kyllä hirveen helposti. Niin, lämmin ruoka. Ei siinä ole mitään. Jaa, jännä juttu, minkälaista tämä on. No nyt kiinnostaa minuakin kyllä. Ei ole tässä perheessä syöty koskaan tuommoista. Tämmöistä. No se, mitä äiti on nyt tehnyt. No ihan hyvä ohje, kuulkaapas on. Joo, tää ei ole huono ohje. Joo. On hyvä. Elikkä kuvaajakin voi alkaa syömään. Aivan. Ei ole pelkoa siitä, että ei mene. Ei ole pelkoa. Hyvä. Ja valkosipuliperunat on hyvää ja... Niin. Joo.
Jees, jatketaan sitten jälkiruoalla kauhun sekaisin tuntein. Ei ole pahaa. Niin, no. Jees, väskynät. No, mutta. Täällä on kääryleitä. Kääryleitä. Jatketaan tästä sitten, kun on syöty. Jep. No niin. No niin. Se olisi nyt sitten jälkiruoan aika. Tässä tämä on nimeltä väskynäkräämi, mutta joo, mehän tunnetaan tämä väskynäsoppana. Täällä on sitten saa laittaa tähän, kun tässä oli tässä ohjeessakin tämä kermavaahto, niin laitetaanpas nyt sitä. Mitäs sitten jos tähän olisi niinku enemmän kuin luumuja, niin. No sittenhän se olisi joko rusina luumusoppaa tai sitten ihan sekahedelmäsoppaa. Eli mä olisin nostaa aina sekametelisopaksi. Niin. No, se nyt on vähän semmoista ja tämmöistä. Mä nyt, onko mun pakko nyt sitten tehdä? No on, kyllä nyt on ihan pakko. Tämä on hyvää. Ei. Nyt on pakko maistaa. Mun pitää sen verran kertoa sitä äskeisestä ruuasta. Se oli siis äärimmäisen hyvä, että sopii kuulkaa siis sunnuntai-lounaalle ihan loistavasti. Mutta kun meitä oli vain kolme, niin totta kai ne kääryleannokset oli sopivat, mutta kermakastiketta oli niin paljon, että mähän laitan tämän lopun kermakastikkeen nyt, kun se on loistavaa kermakastiketta, niin pakkaseen. Se on helppoa ottaa sieltä sitten vaikka jonkun lihapullan tai makkaratan, minkä kastikkeen joukko onkaan. Mutta jos on isompi perhe kelläkin, niin se on sopiva määrä sitten soosia siinä, että meillä oli vähän reilusti. Mutta kun on hyvät aineet, ei heitetä hukkaankaan. Mutta tää on hyvää. Mielipide asioita. Mutta todistan, että on siinä mun laatuisella on jotain. Hyvä. On hyvää. Voi ei. Nam. No just sitä minä ajattelin. Tää on just sitä hyvää, mitä minäkin ajattelin. Oikeesti on hyvä, että elää näyttele siellä ollenkaan. Kyllä. Nämä olivat jotenkin klenttisiä. Ei oo. Se on kuule hyvää. Joo. Meillä oli nyt tämmöinen oikein nostalginen jakso, että saatiin tämmöisiä ihania ohjeita täältä. Ja mä voisin sitten joku toinenkin kerta varmaan sitten jonkun taas täältä löytää tuota jossain vaiheessa. Onneksi tämä väskynä on tehty. Arsi on kyllä nyt. En tiedä mikä sillä on, mutta. Mutta no, meillä on ensi viikolla sitten ihan toisenlaiset meiningit, että katsotaan mitä se on sitten. Mutta tämä oli nyt tämänkertainen jees jakso. Ei kaikille muuta kuin hyvät viikot. Hei hei. Moi moi. Muutamia yleisiä käytännöllisiä huomautuksia tavallisimpien ruoka-aineiden laadusta, käyttämisestä ja säilyttämisestä. Ja tämä tulee nyt perunoista.
Perunat ovat tavallisimpia ja enin käytettyjä ruoka-aineitamme. Niistä saavat vähempivaraiset, helppohintaisia ja varakkaat, samalla hyvänmakuista ruokaa. Kuohkeassa santamaassa kasvaneet perunat ovat yleensä parempia kuin savimaan perunat, jotka useimmiten ovat vetisiä ja huononmakuisia. Perunat säilyvät parhaiten maanalaisissa, kuivissa ja ilmatorvilla varustetuissa kuopissa ja kellareissa. Lämpimämpänä vuoden aikana ovat torvet ja luukut aina pidettävät, etteivät perunat liiaksi kuumenisi ja alkaisi mädätä. Talvella taas ovat ne huolellisesti tukittavat ja kuopat hyvästi oljilla peitettävät, sillä muuten perunat paleltuvat, josta ne käyvät imelän ja pahan makuisiksi sekä pian pilaantuvat. Kellarit ja kuopat ovat tarkoin lakaistavat, tuuletuttettavat ja kalkilla siroteltavat, ennen kuin perunat niihin sisälle pannaan. Perunoista ruokia valmistaessa on edullisinta keittää pienimmät kokonansa, keskinkertaiset pyöreiksi kuorittuina halkomatta ja suurimmat kuorittuina ja halottuina esimerkiksi perunaruokaan, perunavoihin, ym. Kuorimattomat perunat on pantava tulelle kylmään, mutta kuoritut perunat kiehuvaan veteen. Uudet perunat on aina pantava kiehuvaan veteen ja runsaasti suolattavat tullakseen tiiviimmiksi. Vetisen savimaan perunat ovat keitettävät samoin kuin uudet perunat. Sekä kuorineen pestyinä että kuorittuina eivät perunat saa seisoa kuiviltaan, vaan on niiden päälle kaadettava puhdasta, raikasta vettä, josta ne sitten nostetaan pataan. Nahistuneet perunat raikastuvat kylmässä vedessä. Itäneistä perunoista ovat idut tarkoin pois nypittävät. Kaikenlaiset perunat ovat keitettävät vähässä vedessä ja suolattavat.